No niin, tervetuloa kaikki ihanat ihmiset kuuntelemaan meidän esitystämme pesteanalyysistä. Ollaan tosiaan vähän eriskummallisessa tilanteessa, sillä minä olen täällä Hollannissa vaihto-opiskeluja suorittamassa ja Elias on sitten Turun päädyssä, niin siksi tulee tämmöinen vähän mielenkiintoisempi esitystapa tähän, ei ole ihan perinteinen video. Mutta joo, itse aiheeseen, eli peste-analyysi tunnetaan myös Pestel-analyysinä, mutta tällä kertaa jätetään L pois, eli tämä on tämmöinen työkalu, millä sitten tutkitaan organisaation ulkoista toimintaympäristöä, eli ulkoisia tekijöitä, mitkä vaikuttaa sitten organisaation toimintaan. Ja näiden avulla pyritään sitten tosiaan vaikuttamaan strategiaan, sitten ehkä päätöksentekoon sitten ja loogisesti sit sitä kautta myös yrityksen menestykseen. Öö, Meillä on tässä näin 5 kirjainta, tosiaan P, eli poliittiset, E, ekonomiset, S, sosiaaliset, T, teknologiset ja ekologiset, eli näistä kirjainyhdistelmistä sitten sana peste muodostuu, ja mä otan tähän nyt yhden esimerkin, mä otan tuon terveydenhuoltoalan, eli otetaan siitä sitten nuo kirjaimet ja mitä ne sitten tarkoittaa siinä konkreettisesti. Eli esimerkiksi toi P, tosiaan poliittinen, niin se tarkoittaa esimerkiksi sote-uudistuksia, yksityisen sektorin roolia terveydenhuollossa. Sitten E, eli ekonominen, niin se on niin kuin loogisesti talous, eli rahoitus, julkisen rahoituksen määrä ja sitten ihmisten maksuhalukkuus, esimerkiksi just tästä yksityisestä terveydenhoidosta. S on sosiaalinen, eli väestön ikääntyminen, kuin vanha asiakaskunta, hyvinvointitrendi, ehkä sitä terveyden seurannan kasvua sit myös osittain. Sitten T on teknologinen, eli nyt nykypäivän maailmassa esimerkiksi etävastaanotot ja digitaaliset potilastiedot ja vastaavat on aika hyvin läsnä. Ja sitten vielä viimeisenä E, eli ekologinen, eli ympäristöystävällisyys ja tämmöinen kestävä kehitys on niin kuin loogisesti nyt pinnalla ja tulee olemaan myös jatkossa. Mutta joo, tämmöisiä kirjaimia ja näitä sitten tarkoittaa. Elias jatkaa tässä toisella esimerkillä sitten. Joo, terve munkin puolesta. Otetaan tämmöinen mielikuvitusyritys EcoCup kahvila tähän esimerkkinä. Eli poliittisesti toi peste vaikuttaa siihen, että uudet jätehuoltolait kannustavat käyttämään biohajoavia pakkauksia. Siitä tämä EcoCup kahvila hyötyy. Ekonomisesti sitten kahvipapujen maailmanmarkkinahinta nousee ja sitä kautta sitten kustannukset kasvaa. Sosiaalisesti vegaaniset trendit lisäävät kysyntää, joten EcoCup sitten laajentaa valikoimaa. Teknologisesti esimerkiksi mobiilimaksaminen nopeuttaa palvelua ja sitä kautta saadaan sitten parempi asiakaskokemus. Ja ekologisesti asiakkaat arvostaa vähäjätteisyyttä, joten markkinointi korostaa sitten tätä. Ja yhteenvetona voidaan sitten päätellä, että pesteanalyysi auttaa ymmärtämään, mitä yrityksen ulkopuolella tapahtuu ja miten nämä muutokset vaikuttaa toimintaan. Se on nopeaa ja selkeää työkalu päätöksenteon tueksi. Kiitos kuuntelijoille ja katselijoille. Joo, kiitos munkin puolesta.